No niin, aloitellaan. Täällä on hyvät tällaiset kunnon Elvis-kaiut meillä tässä äänentoistossa, mutta otetaan nyt kuitenkin tää mukaan, saadaan vähän paremmin ääntä peliin. Ja aika hyvin päästiin tuossa alkuun jo, eli Anita saikin tähän jo ruokalista käytyy läpi hyvin ja mennään kuitenkin ton mukaan ja sitten Jaskalla oli se painava osuus heti perään siinä. Ja varmaan paljon tulee myöskin sellaisia asioita, mitä on tutkimuksen kautta tullut esille tuolla luomusektorilla. Siellä jälleen kerran niin kuin ihan mennään trendien aallonharjalla siinä mielessä, että tämä luomu ja kasvis molemmat on niin kuin tätä tai tänä päivänä niin kuin sellaisia asioita, mistä keskustellaan ruokamaailmassa hyvin paljon. Sitten niin kuin Minna kertoi jo tuossa, niin Keis Asikkala perään ja sitten ne kaffet ja sitten lopuksi työpaja nimeltä Kasvisloikka ja siitä sitten enemmän tuossa lähempänä. No niin, voidaan aloitella. Eli kotimaista kasvisvalkoista ammattikäyttöön tänään. Ja täällä koulutuskeskus Salpauksessa ollaan sitten minä ja eli Anita Kauhala, Antona Poulu ja Niina Peltonen tässä sitten. Minä tuolta tuotannon puolelta ja Niina sitten opetuspuolelta, niin kuin tuli selvästi, ja Jukka tässä projektin vetäjänä. Että tällainen päivä tänään. Että siellä on tuo härkäpavun kuva tuolla. Mennäänkö? Kyllä, kiitos. Joo, tästä suunnittelusta semmoista, että me aloitettiin tuossa marraskuussa ensimmäisessä palaverissa. Se meillä oli mukana sitten tämän Inno-projektin puolesta oli Jukka ja Niina ja minä ja sitten meidän oman ravintolapalveluyksiköstä oli sitten ravintolapalvelupäällikkö ja ravintolajohtaja siinä mukana. Ja ruvettiin sitten miettimään, että mitä tehdään. Ja sitten me päädyttiin, silloinhan ei vielä nyt varsinaisesti ihan kaikkeen päädytty, mitä tänään syötiin. Sehän tässä matkan aikaa on muotoutunut sitten hiukan, mutta tämä tortilla oli kuitenkin silloin jo päätettiin, että asiakaslähtöisesti tähän lähdetään tähän projektiin. Ja siihen sitten kuului kaikenlaista. Siellä on tuo vaaka ja laskin, joka on tässä sitten matkan varrella ollut hyvin tuttuja työvälineitä ja vähän tuolta ravintoarvoja käyty ja sitten tiiviisti välillä istuttu tuolla tietokoneella, tiukka ilme, että lähdetty pääsääntöisesti käytettiin, kuin meillähän on paljon hyviä reseptejä, että mitä siellä voitaisiin korvata, miten sitä lihaa voitaisiin vähentää siellä ja millä sitä voisi korvata. Että itse asiassa tämä ajatushan lähti alun perin siitä 6.10. viime vuonna siitä innopäivästä, siitä humuksesta, että tämähän onkin aika kiva tämä keltainen herne, että kokeillapas tätä, että sitä tuli kehiteltyä aika monella mallilla, että tänään se ei ihan toiminut silleen, että sitä laitettiin vaan sinne kastikkeen sekaan, vaan sitten ihan päädyttiin siihen, että kypsennetään se herne ensiksi ja sitten laitetaan sinne kastikkeen sekaan, niin se toimii silleen erittäin hyvin ja on helppo raaka-aine käyttää, että ei vaadi mitään ihmeellisiä, hyvä puhdas tuote, käsittelemätön, edullinen, kotimainen, mitähän muuta hyvää siitä voisi luomuakin. Siitä sitten lähdettiin kehittelemään tällä porukalla ja tässähän näitä valokuvia on, että siellä on kattilasta lähdetty ja pieniä määriä sekoiteltu ja raaka-ainetta keräilty ja on päästy jo sitten tässä jossain vaiheessa vähän isompaankin määrään, että siellä on 100 annosta tuolla padassa ja tänäänhän siellä oli 1000 annosta siellä meidän padassa, että me ollaan varmaan 4-5 tuhatta annosta tänään tehty täällä ravintolapalveluyksikössä kuitenkin tätä ruokaa, niin että tästä se on kuitenkin lähtenyt, että siitä pienestä kattilasta me varmasti ammattipuolen ihmiset tiedetään, että mitä reseptiä lähdetään sieltä tekemään siitä pienestä ja se sitten pitää sitten istua siihen suurtalouskäyttöön, että se ei aina olekaan niin helppoa, että se pienikin virhe siinä pienemmässä ohjeessa, niin 1000 annoksen ohjeessa se on jo aika iso virhe, että sinne saattaa tulla 20 litraa ylimääräisiä aineita ja
ihmetellään sitten, että mitäs meillä onkaan täällä. Että tällä lailla mentiin. Niin, ja tässä on nyt sitten valokuva. Meillä oli tuollainen maistelulounas tuossa oman henkilökunnan kanssa viikko sitten ja siitä valokuvia. Ja sitten meillä on nyt muitakin opiskelijoita, näitä toisen asteen opiskelijoita, siinä on yksi opiskelija tekemässä ja Niina siellä maistelee niitä pipareita, joita tuolla on kehitelty tuolla leipomopuolella, että tällaisia kuvia tässä matkan varrella myös. No niin, tässä on Niina, voisitte kertoakin tästä opiskelijapuolesta. Aivan, eli tässä on tosiaan niitä mun ryhmän opiskelijoita eiliseltä päivältä nämä kuvat sitten siellä. Ne pojat innokkaasti paahtaa sitä hernettä ja sitten siinä on sitä siemennäkkileipää ja mitäs muuta. Sitten siellä pestää pataa kovasti innokkaasti. Muutama katselija yksi pesee, niin näinhän se menee yleensä. Joo, oikein. No siellä on lisää, joo, pojat tekee hummusta siellä ja siellä vähän ihmetellään. Totta kai heillekin on ollut paljon uusia raaka-aineita, että se on varmaan aiheuttanut kanssa mielenkiintoa siellä, mutta hyvin on opiskelijat kyllä toimineet keittiössä ja hyvin on ymmärtänyt ne ohjeet kyllä, että vaikka ei niissä ollut kaikissa sitä, niin kuin sitä valmistusohjetta, niin kyllä ne silti sai ne kaikki tehtyä ne tuotteet. Että. Joo, kyllä. Ja on kuitenkin niin iso opiskelijamäärä kuitenkin, että kyllähän siinä on hiukan ollut toimintaa tässä 2 aamuna. Mutta joo. Voidaan puhua vielä lähempänä. Joo. Ja tosiaan niin, sitten se raaka-aineiden hakeminen opiskelijoille on aina mielenkiintoista, kun ne lähtee sinne alakertaan varastosta sitä hakemaan. Niille sanoo, että tuot tätä, niin siinä on ehkä varmaan aika paljon ongelmia ollut, mutta aina ne on sieltä löytyneet. Ja siinä mittaamisessa ja punnitsemisessa, niin siinähän he ovat tosi tarkkoja sitten, että se on niin kuin grammalleen sitten, että jos ohjeessa lukee joku, niin sillä mennään, että ei siellä puolella sit soveltamista ei tapahdu, että he ovat kyllä siinä hyviä, tosi hienosti tehneet kyllä. Se on mitä muuta. niin. Oho. Mitäs nää on? No, tässä matkan varrella, kun on näitä ohjeita testailtu, niin aina tuli välillä soiteltu, että Jukka, voisitko tulla käymään? Ja voisitko tulla maistamaan ja voisitko pelastaa ja muuta. Niin sitten meillä oli semmoinen yksi maistelupäivä tuossa kanssa, kun tein yhtenä päivänä vähän enemmän tuossa uuden vuoden jälkeen, kun oli aikaa, kun ei ollut koululaisia ja tein niitä ruokia, niin Jukka sitten siinä pikkusen näpäytteli tämmöisiä nätimpiä annoksia sitten, että hyvinhän nämä näyttää taipua ihan tämmöiseen ravintolamaailmaankin, että siitä vaan vinkkiä. Että siellä on siinä on nyt ensimmäinen versio siitä kasvispihdistä, siitä tämänpäiväisestä ja sitten siinä on tortilla ja sitten tuolla toi porkkanasusekeitto, mikä meillä oli kevyt lounaana tänään, niin siitä on tommonen pieni versio tuolla myös, että ihan kauniilta näyttää. Olisiko Jukalla ollut siihen? No niin. No tietenkin meitähän kaikkia kiinnostaa, että mitä me ollaan tehty näin niin kuin rahallisesti tässä asiassa, että onko ollut mitään hyötyä siinä, että eihän se tietenkään kaikkia ratkaise, mutta kyllähän se meillä täällä varmaan suurtaloudessa ratkaisee aika paljon kuitenkin, että mitä me voidaan tehdä sitten, että toi talouspuoli rajoittaa jonkun verran kuitenkin. Niin. Tässä on nyt vertailuna, että tässä on vertailtu, meillähän oli tämä perusohje olemassa tähän tortillaan, että sehän oli täysin pelkkää jauhelihaa ja siinä voidaan sitten puhua oikein kunnon määrästä jauhelihaa, kun siinä oli 150 grammaa siinä annoksessa jauhelihaa. Niin tässä keskellä on se perusohjeen hinta sitten, tuon jauhelihatäytteen hinta, että sen annoshinta oli €7. Siitä kun me nyt sitten tälle päivälle muokattiin tuo ohje, niin hinnaksi jäi 86 senttiä, että kyllähän täältä kuitenkin löytyy siihen perusohjeeseen verrattuna niin 21 senttiä eroa, että onhan se kuitenkin aika huikea ero. Ja me saatiin kuitenkin erittäin hyvä maistuva tuote, että ainakin minä olen tyytyväinen tähän. Sitten siellä on tuo härkistäyteen hinta, että sehän on aika korkea vielä, että tänään kyllä vähän käytettiin ehkä vähemmän kuin tuossa ohjeessa on sitä härkistä, kun tuntuu, että se kyllä olisi ihan riittävä siinä, että hiukan se varmaan se hinta tippuu, mutta ohjeen hinta on tämä 1,39, että härkis on vielä aika arvokas tuote tänne meille suurtalouteen. Eikä siinä vielä kaikki, mehän ostettiin koko
tukun kaikki härkikset, joka loppui kesken. Onko pakko sanoa, että meille sitä riittää kyllä varaa? No ei mitään, joo. Joka tapauksessa tässä mennään tässä hintapolitiikassa. No niin, ei siinä muuta. Tässä on meidän koko yhteistyö, koulutus ja työelämä kohti kestävää kehitystä. Että tässä on nyt meidän opiskelijat, meidän tämän Inno-projektin tiimi ja sitten meidän Campus 1 henkilökunta ja muutamia sitten myös meidän muita opiskelijoita, jotka on meillä työharjoittelussa. Että me kiitämme teitä tästä päivästä, kun tulitte ja toivottavasti olet nauttinut ruuasta. Niina, olisiko sinulle jotakin? Ei mitään, kiitoksia kaikille. Pitää sanoa tähän alkuun, että kiitoksia maukkaasta lounaasta. Tavallaan tuli flashbackinä itselle se, että on ollut aikoinaan Perhossa 2 vuotta opettanut ulkomaalaisia, sen jälkeen ulkomailla opettanut kokkioppilaita ja 7 vuotta Haagassa opettanut. Niin mä todellakin niin kun jaan teidän fiilikset näiden onnistumisten ja kaikkien ihmetysten kanssa. Todella hienoa työtä teette ja mun mielestä pitää täysin niin kun, suhtautua täysin niin kuin vilpittömästi ja varauksettomasti näihin Suomeen muuttaneisiin ihmisiin, koska heitä oppii myös hyvin paljon. Ja kovempia työntekijöitä on vaikea löytää. Meilläkin mennään kohta kotitilan mettään, niin meille tulee näitä maahanmuuttopaikkojen, näiden vastaanottopaikkojen ihmisiä töihin. Ja voin sanoa, että enemmän ne painaa hommia kuin meidän kakarat. Mennään eteenpäin. Et ne on todella, onko sulla kapula vai jollain? Mä voisin ottaa sen, niin mä en ole sinun varassasi. Hyvä. Mä laitoin tänne sen kokkipoika-kuvan sen takia, että ehkä tulee uskottavuutta, jos mä jotain keittiöasioista mainitsen, mutta ehkä se tuli tässä jo esille. Pari sanaa työnantajasta, eli Luonnonvarakeskus. Me ollaan sieltä Ekin kanssa, Ekin tunnet entuudestaan. Ja Luke on Suomessa toiseksi suurin tämmöinen valtion pääosin rahoittama tutkimuslaitos ja perustuu 4 ison laitoksen fuusioon, eli MTT, Metla, RKT ja TIKE laittoi ynttyyt yhteen noin 3 vuotta sitten. Seurauksena Luonnonvarakeskus, ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä on valtava määrä tietoa biotalouden eri osa-alueilta. Niin raaka-aineiden prosessoinnista, niin metsäpuolelta, alkutuotantoa, riistaa, kalataloutta, yhteiskuntaa. Ja tällä hetkellä meillä on 1300 ihmistä töissä ja siitä noin puolet on tutkijoita. Me ollaan myös Ekin kanssa tutkijoita, mutta meillä on sen lisäksi toinen rooli. Hän vastaa Suomessa niin kuin näistä kaupan ja teollisuuden asiakkuuksista ja minä itse vastaan sitten KV-markkinoilla, eli olen meidän ulkomaan myyntitykkinä. Ja tässä on näitä perustietoja, nämä tiedot löytyy netistä tarkemmin, ei jututa tähän, mutta voin todeta, että Luken palvelut on kaikki myös teidän ulottuvilla. Eli jos halutaan tutkia meidän elintarvikepuolen laboratorioissa erilaisia asioita, tässä on puhuttu paljon näistä härkäpavuista, me tehdään valtavan paljon tutkimusta sillä alueella, myös erilaisista valkuaisainesivuvirroista ja niin edelleen. Hyvänä esimerkkinä se, että yksi globaali yritys lähestyy, haluaa tietää lisää meidän valkuaisainesivuvirroista makeisteollisuuteen, leipomoihin ja konditorioihin. Eli ollaan tämmöinen monialainen osaaja. Mutta mennään siihen itse aiheeseen, eli luomuun. Ja mä sanoin tuossa, että mä en tule kertomaan teille sitä, että miten se luomu, miten te saatte tai löydätte sen Suomessa tai mikä sen hinta on tai näitä asioita. Mä lähdin pelkästään miettimään sitä, että mitkä on ne syyt ollut itselle niin kun valita luomu. Aluksi keittiömestarina, aistivarainen laatu ehdottomana ollut tärkein tekijä. Savoihin tuli luomukaritsaa, luomumansikoita ja niin edelleen. Ja voidaan myöhemmin keskustella lisää tästä aistivarasta puolesta. Mä oon sitä aika paljon
myös tutkinut. Ja sitten kun menin MTK:lle töihin ja kiersin Suomessa noin 100 maatilalla, niin silloin nousi tarve löytää jotain ekologisempaa ja eettisempää ratkaisua omaa ruokapöytään. Ja tällöin heräsi myös niin kuin halu siihen, että lähtee tutkimaan näitä asioita, pitää olla vaihtoehto toimia. Ja mitä enemmän näistä asioista on lukenut sitten 6 vuotta teen väitöskirjaa työn ohessa, niin turvallisuus on noussut ykköseksi. Meillä valitaan luomu turvallisuuden takia. Pakko laittaa tähän tämmöinen pikkuinen heitto väliin, onko luomu uskontoa, koska rakas opponenttini kysyi tämän ensimmäisenä asiana väitöstilaisuudessa, opponenttina Jaana Husukallio. No arvon väittelijä, onko luomu uskontoa, ja mä mietin heti, että mitä tähän sanoo, ja mun vastaus oli, että hyvin moni asia on ollut uskontoa, kunnes on toisin tieteellisesti todistettu. Ja moni edelleen pitää tätä luomua niin kuin huuhaana ja uskontona ja siihen liittyvänä asiana, mutta tosiaan löytyy niin vahvaa tieteellistä näyttöä, mutta viime kädessään se on jokaisella kyseessä on valinnasta. Jokainen valitsee mitä tuottaa, mitä jatkojalostaa, mitä valmistaa keittiössä asiakkaalleen, mitä ostaa kotiin. Kyseessä on vaihtoehto. Mä nostin 5 tekijää tähän esille. Ne on kaikki sellaisia, jotka on eniten tullut kuluttajatutkimusten kautta esille tai eniten tullut tässä mun omassa työssäni esille. Ja mä oon nostanut niihin keskeisimpiä, niin kuin vahvimpia väittämiä viimeaikaisista tutkimuksista. Terveellisyys. Nyt on voitu seurata mediassa taas kerran erityisesti tämän luomumaitotuen tai tukiehdotuksen takia, kun ministeri Tiilikainen ilmoitti, että lähdetään EUn kouluruokatukea suuntaamaan luomumaitotukeen. Mä olen itse esittänyt tämän asian väitöskirjassani muotoilleen sen niin, että se on ollut koululuomuruokatuki, mutta hän keskittyy tähän maitopuoleen. Ja sitä kautta on sitten Fogelholmit ja monet muut nostanut esille, että eihän tässä ole minkäännäköistä eroa sen niin kuin terveellisyyden kohdalla. Ja nyt pitää miettiä, mitä tarkoittaa terveellisyys, mitä on terveellinen ruoka. Mutta sitä ennen, niin jos me ajatellaan, että mitkä on nämä selkeimmin erottuvat tekijät, kun mennään ravitsemukseen, niin antioksidanttimäärät ne poikkeaa merkittävästi tavanomaisia luomun välillä luomun eduksi. Tässä on kolme isoa aineistokatsausta, josta näissä on todettu. Ja sitten rasvahappokoostumus on suotuisampi luomumaidossa tai luomun lihatuotteissa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että on tilastollisesti merkittävästi enemmän noita monityydyttymättömiä ja tyydyttymättömiä rasvahappoja kuin tyydyttyneitä. Mutta sitten jos ajatellaan sitä, että onko tämä sitten jotain merkitystä ihmisen elämälle, ihmisen elämän niin kuin, elinkyvylle ja ihmisen terveydelle, niin nyt pitää miettiä sitä, että kun tässä puhutaan terveellisyydestä, niin kaikki nämä asiat, jotka nämä proffat ja muut vetoaa, niin kyseessähän on ravitsemus. Nämä on kaikki ravintoaineisiin, ihmisen ravitsemukseen liittyviä asioita. Ja sitä kautta aika moni tutkija on miettimään, että mikä olisi sitten sen terveellisen ruoan määritelmä. Ja tähän on EU:ssa muutamat työryhmät ottanut myös kantaa. Mä itse lähden lähestymään tätä asiaa niin, että terveellinen ruoka, se on ruokaa, jossa on se ravitsemuskoostumus on sellainen, että se ylläpitää ja edistää ihmisen terveyttä. Se on ihan ymmärrettävä asia. Mutta yhtä lailla terveellinen ruoka on ruokaa, joka ei vaaranna ihmisen terveyttä, jolloin mennään hyvin äkkiä tuonne elintarviketurvallisuuden puolelle. Onhan se, että me syödään ruokaa, jossa saattaa olla jotain haitallisia aineita, niin niiden mahdolliset, mitä ne aiheuttaa meidän elimistössä, niin kyllähän se on ihan suoraan niin kuin ymmärrettävässä tähän samaan pakettiin. Ne silloin vaarantaa ihmisen terveyttä.
Ja nyt jos me lähdetään miettimään näitä kahta pakettia tässä, niin jos tämä ravitsemuksellinen laatu, sillä ei nykytutkimuksen mukaan ole niin kuin riittävän vahvaa pohjaa, että voitaisiin todeta, että luomu on parempaa ihmisen terveydelle. Mutta kun mennään tuonne turvallisuuden puolelle, niin silloin rupeaa tulemaan tosi niin kuin rankkaa tietoa, joka on äärimmäisen niin kuin jos ajatellaan tutkimuksia, niin hyvin niin kuin yksiselitteistä ja samansisältöistä. Torjunta-ainejäämät. Mä en ota kantaa, että onko Suomessa enemmän tai vähemmän kuin muualla. Niistä löytyy tietoa, mutta Suomessakin niitä on. Antibioottiresistentit bakteerit, lääkejäämät, synteettiset lisä- ja väriaineet, säilöntäaineet ja muuntogeenit. Ja mä oon ottanut tänne tämmöisen kuitenkin varovaisen kannan, että on pienempi todennäköisyys, että näillä aineilla olisi haittavaikutuksia. Koska kyllä luomussa saattaa olla torjunta-ainejäämiä. Niitä on voinut sekoittua prosessorin aikana tai tulla naapurin pellolta, mutta pääsääntöisesti tämä luomuruuan turvallisuus niin vaikuttaa siihen, että uskallan väittää tässä teidän edessä, että se on terveellisempi, pitkällä juoksulla terveellisempi vaihtoehto ihmisille. Ekologisuus on paljon esillä kanssa. Ja moni asia näistä on hirveän kiistanalaisia. Tässä on alhaalla kuvattu 2 tämmöistä kukkasta. Nämä on viime vuonna julkaistun tutkimuksen tämmöinen synteesi, jossa on nostettu esille määrättyjä tekijöitä, joista osa liittyy ekologisuuteen, osa siellä on myös ekonomisuuteen. Ja tässä on verrattu ison aineistokatsauksen kanssa tavanomaista ja luomua keskenään. Mutta jos mennään tuonne ylös, luomu perustuu ravinteiden kierrätykseen, ei tarvita näitä uusiutumattomia luonnonvaroja, eli kaivosteollisuuden tuotteita, maaperän hyvinvointi ja biodiversiteetti, ei tarvita synteettisiä tai ei saada käyttää synteettisiä torjunta-aineita, joista siis on tutkimusten mukaan syynä myös maaperän kemikalisoituminen. Se, että Suomessa sanotaan, että glyfosaatista ei ole mitään haittaa, mutta täällä katsotaan tutkimuksia, jotka on tehty Italiassa, jossa maa ei roudi. Tällainen aine käyttäytyy eri tavalla maassa, joka routii. Ja Suomessa löytyy taas siitä esimerkkejä, että ne hyvin äkkiä ne kemikalisoi sekä pohjavesiä että maaperää. Ja luomu perustuu viljelykiertoon, joka myös on ylläpitämässä tätä biodiversiteettia. Jos katsotaan näitä tekijöitä, niin tavanomainen pärjää ehdottomasti parhaiten sadoissa, satomäärissä, yield. Mennään nutritional quality, ei ole eroa. Ja sitten kun lähdetään katsomaan näitä muita maaperää juuri tämän torjunta-ainekäytön kautta, niin luomu pärjää siinä paremmin. Tämä pienempi energian määrä tulee siitä, että tavanomaisessa tuotannossa, kun käytetään väkilannoitteita ja torjunta-aineita, niiden valmistamiseen tarvitaan energiaa tai ne ovat öljyperäisiä. Ja kun luomussa näitä ei saa käyttää, niin silloin tämä energian vähäisempi tarve tulee sitä kautta. On ollut esillä tämän, sanotaan viimeisen parin vuoden aikana useampaan otteeseen laskelmia, joita myös Lukessa tehdään. Meillä on tilastopalvelut. Siellä tehdään kannattavuuslaskelmia, niin niiden mukaan tällä hetkellä luomu on kannattavampi tapa tuottaa Suomessa kuin tavanomainen. Tämä on niin kuin yleisesti ottaen todeten. On tietenkin erilaisia tuotantolinjoja ja tilakokoja, mutta tämä on tilastollinen tulos tällä hetkellä. Eli siinä on niin kuin tämä ekologisuus. Mennään eettisyyteen. Eettisyys usein mielletään ruokaketjussa eläinten hyvinvointiin liittyvänä asiana ja se mikä luomussa on lain mukaan mahdollista, kun meillä on myös tavanomaisessa on nämä sanotaan minimi-eläintenpitomääräykset, kuinka monta neliötä per eläin ja nämä muut on niin kuin asetuksissa kaikki mainittu. Niin luomulainsäädännössä mahdollistetaan myös tämä ulkoilu
raittiin ilmansaanti, luonnon valo ja sitten lajitovereiden kanssa oleminen. Nämä tuntuu teistä monista aivan niin kuin itsestäänselvistä asioista, mutta jos mennään joihinkin paikkoihin tutustumaan, niin ei se ole itsestään selvää enää tuolla tavanomaisella puolella. Meillä Suomessa edelleen on mahdollista porsimishäkit, siemennyshäkit sikapuolella ja sitten on nämä parsinavetat mahdollisia. Ne mun mielestä jopa niin kuin sotii meidän eläinsuojeluasetusta vastaan, jossa kerrotaan, että millainen eläinten pito on niin kuin lain mukaan sallittua. Ja tässä on jännä juttu, että kaksi lainsäädäntöä ei kohtaa toisiaan. Mutta sitten jos ajatellaan tätä niin kuin viime kädessä, kun on käynyt läpi paljon eri tutkimuksia eläinten hyvinvoinnista, niin viime kädessä se on se eläinten hoitaja, se on se tuottaja, joka vaikuttaa viime kädessä siihen, että miten hyvin ne eläimet voivat. Se ei ole tuotantotapa, vaan se on se eläinten hoitaja. Mutta tuotantotapa mahdollistaa niin luomussa tällaisen paremman. Mutta sitten mä ajattelin taas tässä rikkoa rajoja ja miettiä, että mikä on eettisyys. Ei se eettisyys ole pelkästään se, että se broileri on iloinen ja juoksee ahtaissa tiloissa, vaan mitä se on. Eettisyyttä voidaan lähteä miettimään myös sanotaan ruokaketjun toimijoiden puolella, tuottajien hyvinvointi. Tuottajien hyvinvointi tulee hyvin usein esille, kun kysytään kuluttajilta, että minkä takia he valitsevat luomun. He sanoo, että sen takia, että he haluavat tukea tuottajia ja tuottajien hyvinvointi on heille tärkeä asia. Mutta eettisyyden määritelmässä löytyy sanat moraali, oikea, väärä. Ja sitten voi lähteä miettimään, että onko oikein, että ympäristöä myrkytetään. Onko oikein, että ihmiset niin kuin, sairastuu, tulee enemmän tulee atooppista ihottumaa, allergioita ja niin edelleen. Syöpäsairauksien määrä kasvaa, lisääntymisterveys heikkenee ja niin edelleen. Jolla on todettu yhteys kuitenkin niihin kemikaaleihin, joita käytetään sekä ympäristössä että myös ruokaketjussa. Kyse on oikeiden valintojen tekemisestä. Eli myös siellä keittiössä niin jokainen voi lähteä miettimään sitä omaa suhdettaan niihin valintoihin. Ja joku valitsee härkäpavun, kun ajattelee, että sillä vähentää sitä lihan tarvetta tai lihan aiheuttamia tällaisia negatiivisia ulkoisvaikutuksia. Hyvin moni asia perustuu tiedon saatavuuteen. Onko meillä tietoa riittävästi? Se, että mä luettelen tässä niin kuin tutkimustuloksia, niin se, miten hyvin Suomessa ruokaketju saa näitä asioita tai miten hyvin suomalaista kuluttajaa on tiedotettu näistä asioista, niin se on ihan toinen juttu. Eli meillä ollaan jonkunnäköisessä kyllä niin kuin tietopaitsiossa hyvin monessakin asiassa. Sitten mä laitoin yhden täysin kuin systeemisyys. Tämä on vaikea ehkä suoraan ymmärtää, mutta tämä tarkoittaa sitä, että kyse aina kokonaisuudessa. Jokainen asia vaikuttaa toisiin asioihin. Ja se, että jos sanotaan, täällä on taas väittämä, että luomulla ei voida pelastaa maailmaa, ei varmaan voidakaan, mutta jos ajatellaan nykyistä juoksua, niin voidaanko nyt pelastaa? No ei. Jos katsotaan tästä Tukholman resilienssikeskuksen 4 vuotta sitten antamaa ennustetta, joka uusittiin pari vuotta sitten, niin meillä on ylitetty planeettarajat useammassa kohtaa nykyisellä tuotannolla. Luomun kautta se ruoka ei riitä. Nykyisen kautta se ehkä riittää, kun se ottaa vielä geenimuuntelun mukaan. Mutta me sen avulla tuhotaan meidän maapallo. Et jos me ajatellaan taas sitten luomua, niin silloin lähdetään sellaisiin asioihin, että vähennetään hävikkiä. Lisätään kasvikunnan tuotteiden määrää ja tuotetaan ne luomuna. Ja silloin meillä on sellainen yhtälö, joka jo saattaa tuoda ratkaisua tähän kokonaisuuteen. Mä syön itse lihaa, mä juon maitoa ja rakastan juustoja ja syön jäätelöä, mutta mun mielestä kaikessa pitää olla sellainen terve suhtautuminen asioihin, että noissa mä en ole ortodoksi tämän luomun suhteen, ettei muuta tehtäisi kun syöttäisi luomua. Pitää ymmärtää, että asioilla on kuitenkin merkitystä isompiin kokonaisuuksiin.
Sitten tämä tuli äsken esille, tässä oli tämä Ekocentrian laskelma. Mä tein ne laskelmat heille ja näiden laskelmien mukaan muokkaamalla ruokalistaa tai muokkaamalla niitä annoksia, siis reseptiikkaa, niin voidaan mahdollistaa se luomun pääsy listoille ihan samalla hinnalla. Meillä on mielenkiintoinen asia se, että kun on asettu näitä tavoitteita 20% luomua, niin kukaan ei ole sanonut, onko se 20%, onko se määrästä vai hinnasta. Ja sen takia tämä laskettiin molemmat. Mutta joka tapauksessa niin kaikki, jotka on kauhan ääressä ollut vähän enemmän, niin tietää, että se on mahdollista reseptiikan ja ruokalistan muokkaamisen avulla. Sitten hyvin tärkeä asia tässä on se, että puhutaan kokonaisuudesta ja myös ruokaturvasta. Ei se ole pelkästään sitä, että jossain Afrikan maassa on huono ruokaturva. Suomen ruokaturva myös heikkenee sillä, että meille tulee tuontipanoksia. Mitä enemmän meille tulee maahan, tulee torjunta-aineita ja väkilannoitteita, niin sen haavoittuvampi meidän ruokaketju on. Ei siitä puhuta. Se, että meidän elintarvikekauppa on alijäämäinen ja siitä alijäämäisyydestä noin puolet aiheutuu näiden lannoitteiden ja torjunta-aineiden takia. Eli kyse on aina kokonaisuudesta, pitää oppia ymmärtämään ja katsomaan isompia asioita. Tämä reiluus, mä otin tämän reiluuden esille tässä, koska myös reilu on sinne sana, joka usein mielletään luomun yhteyteen, on se sitten reilun kaupan kautta, josta osa on luomu, osa ei, tai sitten se toimintamalli, että se ruokaketju tavallaan kohtelee toimijoitaan tasapuolisemmin, niin se on yksi tämmöinen asia. Mä laitoin kysynnän. Tässä on yksi mun tutkimus, noin tommoset hässäkät tuossa oikealla, ensinnäkin Suomessa on tehty luomubarometria. Meillä on tehty 4 luomubarometria ja vertasin niiden luomubarometrien tuloksia mittavimpien niin kuin KV-kuluttajatutkimusten tuloksiin. Näistä tämä Hemmerling ja Ham Spiller, niin ne on tehnyt koosteen 240 luomukuluttajatutkimuksen tuloksista. Niin yhteiset tekijät oli terveellisyys, turvallisuus, ekologisuus, eettisyys, aitous ja maku. Ne oli, niin kuin voidaan sanoa, että KV-tasolla on ne joko miten ihmiset mieltää luomun tai miksi he valitsee luomun. Nämä on niitä syitä. Ja tuossa oikealla puolella näkyy sitten teistä katsoen oikealla, että miten meidän ruokaketju suhtautuu näihin asioihin. Eli mä tein kyselyn 1527 henkeä. Alkutuotanto, teollisuus, kauppa, ruokapalvelut, kuluttajat. Heidän piti asettaa, niin kun oli asettu vastakkain tavanomainen ja luomu näissä erilaisissa niin kuin väittämissä tai ryhmissä: ruokaturvallisuus, terveellisyys, ekologisuus ja eettisyys. Ja tässä näkyy hyvin se, että esimerkiksi catering oli ihan niin kuin kärkituloksilla. Ammattikeittiöissä luomua pidettiin turvallisempana, terveellisempänä, ekologisempana ja eettisempänä vaihtoehtona. Ja riippuen sitten, kun mä lähdin katsoa dataa tarkemmin, että jos oli maidon tuottaja, niin silloin tällaiset niin kuin eettisyydet saattoi olla eri kuin jollain viljantuottajalla, ja lihateollisuus vastasi eri tavalla kuin taas sitten vaikka panimoteollisuus ja niin edelleen. Mutta sitten tämä on mielenkiintoinen, tämä jälkimmäinen. Täällä on tämmöinen käppyrä, jossa mä oon kysynyt, että ne, joiden mielestä luomu on vaikka turvallisempi vaihtoehto, tukeeko heidän ympäristönsä heidän mielipidettään? Ottamalla tätä kautta selväksi se, että mikä on niin kuin luomumyönteinen ympäristö, niin täällä yhteiskunta on kaikkein vähiten niin kuin tukee ihmisten mielipiteitä. Ja taas mennään sitten kauppa ja catering on hyvin korkealla. Eli sinänsä jos ajatellaan luomun lisäämistä ammattikeittiöissä,
niin tämäkin tutkimustulos tukee sitä, että siellä on niin kuin hyvä pohja lähteä lisäämään näitä asioita. Mä käyn 5 tekijää tässä läpi, jotka omien tutkimusten mukaan, omien mielipiteideni mukaan merkitsee tässä asiassa ja on syitä valita se luomu sinne tuotantoon, jälkijalostukseen tai sitten kauppaan tai vaikka kotikeittiöön ja ammattikeittiöön. Ja tässä on aikaa ihan hyvin, niin voidaan aloittaa keskustelua. Olkaa hyvä. Sitten ruvetaan tykittää. Ole hyvä. Kuinka paljon tällä hetkellä prosentuaalisesti me syödään luomua Suomessa tai yleensä maapallolla? Ja sitten toinen kysymys liittyy siihen, kuinka paljon sitä prosenttia pystyttäisiin vielä nostamaan niin, ettei tulisi tällaista tilannetta, ettei pystytä tuottamaan sitä määrää. Eli pystyttäisiin näillä nykyisillä maanviljelysneliöillä tuottamaan se luomu. Sanotaan, että jos ollaan vaikka EU-maissa, niin sellaisia maita, joissa per capita kulutetaan eniten, niin ollaan tuolla linjaa Itävalta, Tanska, Sveitsi. Ne kaikki pyörii 200 euron, 170 euron välimaastossa. Suomessa ollaan vielä jossain 40 hujakoilla. Että meillä mä en muista mikä se ennen joulua julkistettiin, tämä prosentuaalinen osuus markkinoista, oli hyvä. 4%. Meillä alkutuotanto, niin siellä pyöritään 10%. Ja tavallaan taas se, että jos meillä niin kuin hallitus asetti tavoitteeksi muutamia vuosia sitten, että Suomen alkutuotannon pinta-alasta 20% on luomussa vuonna 2020 ja nyt ollaan 10%. Se tarkoittaa 16% vuosittaista kasvua ja se on niin kuin näillä menetelmin mahdoton asia. Mutta se, että kuinka niin kuin suureksi voidaan nostaa se, että se ruokkii ihmisiä tai sä hait jotain tästä balanssia, niin kun mä sanoin tuossa, että ainoastaan sillä, että me muutetaan meidän ruokakäyttäytymistä, meillä on mahdollisuus niin kuin ruokkia enemmän ihmisiä myös luomun avulla. Eli se, että lautaselle enemmän niitä sesongin tuotteita ja kasvipuolen tuotteita ja lihan kohdalla niin mieluummin niin kuin, keskitytään laatuun määrän sijaan. Mutta sitten on paljon asioita, joista puhutaan niin tämmöisiä niin harhaluuloja, että sanotaan, että älkää ostako riisiä niin kuin ylipäänsä, jos ajatellaan se luomuta tavanomasta, että älkää ostako riisiä, että laskemien mukaan sen tämmöiset kasvihuonekaasupäästöt on suuremmat kuin peruna ja niin edelleen. Mutta sitten jos lähdetään miettimään sitä, että se riisi mitataan niin, että se on kuivaa, kun se keitetään, paljon siitä tulee ja meillä on peruna. Et hirveän tärkeää on aina niin kuin katsoa se, että kun saadaan niin kuin tutkittua tietoa, mikä on se lähde ja miten se tieto on tuotettu. Hyvä esimerkki oli tämä, että ei niin kuin luomulla ja tavanomaisella ole minkäännäköistä eroa ihmisen terveyden suhteen. Eihän se pidä paikkansa, kun siihen otetaan tarkasteluun mukaan tämä turvallisuus, joka on oleellinen osa terveyttä. Et kannattaa aina niin kuin kyseenalaistaa kaikki mahdollinen, mitä puhutaan, on se tavanomaista tai luomua tai lihansyöntiä tai kasvisruokailua. Ole hyvä. Kuinka kauan menee, tai minkälainen prosessi se on maanviljelijä ja hän on viljellyt kauan aikaa peltoa ja sitten päättääkin, että mäpäs haluankin luomua viljelijä. Sieltä maaperästä lannoitteet on. Minkälainen prosessi se on ja kuinka iso? Mun pitää sanoa, että vaikka mä asun pienen maatilalla, niin mä en ole asiantuntija tässä asiassa. Voin sanoa, joo, ole hyvä. Mä voin vastata sillä tavalla, mä voin vastata tähän kysymykseen sillä tavalla, että esimerkiksi peltojen osalta niin siirtymäaika on 2 vuotta. Eli että 2 vuotta pitää viljellä niin, ettei käytetä keinolannoitteita
tai torjunta-aineita. Sitten 3. vuonna korjattava sato on luomua. Ja sitten jos mennään kotieläimiin, niin sitten siinä on vielä sen lisäksi omat siirtymäsäännöksensä niillä eläimillä, että kuinka kauan niiden eläinten täytyy syödä luomurehua, että ne sitten voidaan ne eläintuotteet markkinoida luomuna. Niin kuin ei käy todellakaan niin, että päätän tänään ja sitten ensi syksynä korjaan luomusadon. Tässä on se, että aina välillä tulee esille toi niin kuin viranomaisen toiminta ja tarkastettavien tilojen ja tuottajien tasapuolinen kohtelu. Ja sehän meidän Suomessa on ongelma oikeastaan kaikilla aloilla. Ja nyt jos on luomutila, niin siellä on myös luomutarkastus kaikkien muiden lisäksi. Ja se tarkastus on kuitenkin tehty sekä sen tuottajan että kuluttajan etua ajatellen. Sitä kautta pyritään tuomaan esille, koska kyseessä on sertifioitu tuotantotapa. Mutta on paljon toimijoita, jotka ei halua lähteä tähän sertifiointiin, koska ne kokee, että se on niin kuin ihan turhaa kyykytystä. Hyvä esimerkki on vaikka viinipuoli. Ranskan melkein kaikki parhaat viinit tuottaa viininsä, tai tilat tuottaa viininsä luomun periaatteiden mukaan. Ne ei ole mukana rekisterissä sen takia, että se tarkastus on ranskalaisille ihan liian rankkaa. Joten meillä on paljon sellaista melkein luomua ja luomua. Mutta pitää muistaa se, että jos joku toteaa, että suomalainen ruoka on yhtä kuin luomua, niin se ei pidä paikkaansa. Suomalaisessa ruoassa on hyvin paljon, sanotaan, kilpailuetuja tuontiruokaan nähden. Ja jos ajatellaan vaikka niin kuin maitopuolta, niin sieltä tulee hyvin voimakkaasti esille meidän äärimmäisen hyvä eläinlääkintä tai eläinlääkäritoiminta. Eli Suomessa ei saa lääkitä itse, vaan eläinlääkärin luvalla. Meillä on ihan eri karenssiajat kuin on muualla. Ja tätä kautta meillä esimerkiksi tämmöinen monissa paikoin hyvinkin pahasti levinnyt antibioottiresistenttien bakteerien kasvu, niin meillä ei sellaista ole. Koska meillä ei ennaltaehkäistä tauteja lääkitsemällä eläimiä. Tai siis ei lääkitä ennakkoon, jotta estetään näitä erilaisia tauteja. Sitten jos ajatellaan tätä, mä sanon yhden jutun äkkiä tästä luomusta ja aistivaraisesta laadusta, niin on paljon tutkimuksia, jotka on vertailevaa tutkimusta. Katsotaan, löytyykö mansikassa eroja. Ja sitten on taas pitämättä, että on toisia, jotka on niin sanottuja miellyttävyystutkimuksia, jossa katsotaan, että kumpi on miellyttävämpi. Ja jos joku kysyy multa, että no, maistuuko se paremmalta, niin mä voin sanoa ainoastaan omakohtaisen mielipiteen. Mutta mä voin todeta, että tutkimusten mukaan se maku on erilainen. Eli erotustestien kautta on voitu todeta, että kasvikunnan tuotteissa on suurempi kuiva-ainepitoisuus, vähemmän nestettä. Ne kasvaa hitaammin, ei käyttää väkilannoitetta. Joku kurkku, ostakaa kurkku, luomu ja tavanomainen, raastakaa ne, puristakaa nesteet pois, katsokaa paljonko jää jäljelle. Eli helposti voi ajatella sitten, että se luomukurkku, jossa on korkeampi kuiva-ainepitoisuus, siinä on myös korkeampi ravintoainetiheys. Ja silloin se hinta on sen jälkeen vähän toinen. Jos mennään eläinkunnan puolelle, niin mä oon tehnyt paljon luomubroilereiden kanssa testejä. Painohäviö on ihan toinen. Eli luomubroileri kasvaa hitaammin, toki erilainen rotu, eri ruokinta, kypsennetään, painohäviö on aivan toinen. Jolloin myös se liha niin kuin on täyteläisemmän makuista kuin nopeasti kasvatetun eläimen. Ja sama tulos löytyy myös karitsalta. Tuo oli merkki vissi, että lähden vetää sieltä edestä. Jos ei ollut enempää kysyttävää, niin Olis mulla vielä yksi. Ole hyvä. Mun tuli mieleen tuossa, kun sä puhuit noista tilastoista ja muusta tutkimustyöstä, niin viime keväänä kävin Tanskassa messuilla, ruokalamessuilla ja siellä hyvin niin kuin selvästi tuli esille sitä, että kuinka paljon luomua esimerkiksi Tanskassa on niin kuin esillä ja eritoten ammattikeittiöissä. Taitaa olla sama tilanne myöskin Ruotsissa, että onko sulla nyt semmoista suoraa tietoa siitä, että
kuinka paljon, niin kuin esimerkiksi sanotaan nyt vaikka Tanska on hyvä esimerkki siitä luomusta, semmoinen luomun lippumaa, niin kuinka paljon siellä ammattikeittiöissä on luomun osuus versus Suomeen? Suomessa ammattikeittiöiden luomun osuutta ei tiedä kukaan, koska meillä ei kukaan seuraa sitä. Ja se, että jos Tanska liputtaa, että heillä julkisissa keittiöissä on niin ja niin korkea se, niin pitää muistaa se, että Tanskassa julkisia keittiöitä on sairaalakeittiöt, sitten on noi kaikki päiväkodit ja sitten siellä on myös vanhainkodit. Eli kouluruokailua, niin se ei ole niin kuin julkisin rahoin maksettua. Joten nämä suhdeluvut on heti ihan toiset, mutta kyllä se siellä huomattavasti korkeampi on myös ravintoloiden puolella. No tähän liitännäiskysymys tietysti perään sitten, että kuinka paljon me osataan Suomessa käyttää tätä luomua niin kuin markkinoinnillisesti hyväksi versus taas esimerkiksi Tanska, niin kuin sanoit, että asioita ei voi ihan suoranaisesti verrata, mutta siitä osataan puhua. Tämä johtuu aika paljon siitä, että meillä ei ole syytä käyttää luomua. Mä tarkoitan tällä sitä, että meillä viranomainen, jonka tehtäviin kuuluu tiedottaa, ei tiedota meidän ruoan vaikutuksista. Eli meillä ei viranomainen kerro siitä, että jostain löytyy jäämiä tai joku aiheuttaa jotain. Ei näistä Suomessa sovi puhua. Ja viranomainen maan pahimmillani nostanut asian tosiaan väitöstilaisuudessa esille, kun vastaväittäjänä oli Eviran entinen pääjohtaja, niin tuonut julki tänne, että viranomainen on laistanut tässä tärkeässä tehtävässään. Mennään Tanskaan tai Ruotsiin, niin siellä viranomainen hyvin voimakkaasti tuo esille sen, että minkälaisia ulkoisvaikutuksia on ruokaketjulla. Suomessa näin ei tehdä. No sä näet varmaan tässä tulevaisuuden kuitenkin vähän eri tavalla Suomessakin. Näen ja ehdottomasti siis mun mielestä me ollaan menossa kestävämpään suuntaan koko ajan. Ei luomu ainoa ratkaisu. Mua pidettiin puhua luomusta, siis mä puhuin luomusta, mutta ei luomu ole niin kuin ainoa ratkaisu tai yksinään. Mutta kyllä siihen ratkaisupakettiin kuuluu tosiaan se, että me ymmärretään, että globaalisti ajatellen puolet ruokahävikistä syntyy niin kuin free retail ennen kauppaa ja puolet sen jälkeen. Ja siihen pitää pystyä vaikuttaa. Ja siihen pystyy kaikki vaikuttaa. Eli se, että jos me ajatellaan, että me tuotetaan ruokaa, joka aiheuttaa erilaisia ulkoisvaikutuksia ja se menee hävikkiin, niin se kaikki on ihan turhaa. Eli se, että ruokahävikki, joka meillä Lukessa on yksi niin kuin iso tutkimuskohde, niin se pitää laittaa kuntoon. Ja se, että ihmiset ymmärtää arvostaa sitä ruokaa ja tehdä hyviä valintoja. Luomu siihen pakettiin mukaan niin paljon kuin pystyy, mutta tämmöinen, ymmärretään kokonaisuuksia.